Musta piti tulla pitkän uran tehnyt NHL-ammattilainen ja laitoin kaikki yhden kortin varaan. Mahtavaa aikaa, kunnes useat polvivammat jättivät tyhjän päälle 29-vuotiaana. Yhtäkkiä en ollutkaan enää kukaan tai mitään. Piti luoda itselle uusi identiteetti. Mä olen Tuomas Grönman, urheilupsykologi. Jotkut on sanonut sua ja tullut sellainen kuva, että sä et ole niin kuin maailman mukavin ihminen ja oot leija. Pääpelissä tapaan olympialaisiin valmistautuvia urheilijoita. Mun persoona tapettiin ja se ei ollut semmoinen persoona, joka suorittaa parhaalla tavalla. Saamme tietää, mikä henkinen vahvuus on auttanut heidät absoluuttiselle huipulle. Älä tuomitse mua sillä, mitä sä oot joltain muulta kuullut. Anna mulle mahdollisuus ihmisenä. Nosta vielä kerran, nosta! Nosta vielä! Nosta! Paha paikka, kova veto! Tuntuu, että mä oon pettänyt koko joukkueen ja mun lähimmäiset kaverit ja tavallaan pilannut niiden kaikki 4 vuoden reenit. Mikä on silloin parasta sulle? On se, että siellä pelaisi mahdollisimman moni pelaaja hyvällä itseluottamuksella. Kauksia vain, maalin eteen ja siellä on! Suomi voittaa olympiabronssia! Siinä maailmassa, missä mä oon kasvanut, niin ei paljon auttanut nöyristellä. Et kyllä se on niin kuin, että se pitää mennä ja ottaa, ettei sulle niinku käsitarjottimella tulla, että ota tästä, että ota tää ja susta tulee maailman paras.